Moro, mä oon Tere Sammalahti, kokoomuksen eduskuntavaaliehokas Uudeltamaalta ja antakaa mulle anteeksi, että on toinen positiivinen päivitys peräjälkeen, mutta nyt on jo vähän syytäkin. Tulin tuossa just töistä ja selailin Twitteriä. Apulehden päätoimittaja oli laittanut tämmösen linkin sinne, tägännyt mut ja hashtag somevaalit seuranta. Apu tekee tämmöstä somevaaliseurantaa, jossa ehdokkaat rankataan somen käyttötaidon tai jonkinlaisten algoritmien perusteella. Tämmönen Underhood-yritys hoitaa tätä hommaa ja en olisi kyllä ikinä uskonut, mutta mun naama on nyt tuossa ykkösenä tuossa listalla. Ja vieläpä aikamoisella marginaalilla seuraavaan nähen. Ja niin kuin jälkeen jää pitkä liuta istuvia, kaikki jää jälkeen. Tietenkin on niin kuin mahtavaa nähdä, että päivän byrokraatin suositusehokkaat, kuten pirkanmaalainen Jokka Träskback, Atte Kaleva Helsingistä ja tietenkin rakas kilpakumppani tästä Uudeltamaalta, Elina Lepomäki, myös koristaa tätä kärkinimien listaa, mutta onhan tää aika hurjaa. En olisi kyllä arvannut, jos joku on se eilen kysynyt. Mutta kai tää sitten johtuu siitä, että mä oon vuosia kuitenkin tehnyt niinku kovaa työtä tämän homman eteen ja aika sille idealistisestikin. Että aika moni on sanonut, että no tekisit näin tai tekisit näin, mutta mä oon aina uskonut semmoseen rehelliseen ja suoraselkäiseen ja hyvin avoimeen tapaan laittaa itteni ja omat argumenttini esille ja kritisoitavaksi. Ja se on kieltämättä synnyttänyt aika hieno yhteisön näiden mun somekanavien ympärille. Siitä tietenkin kiitos teille, että jaksatte seurata ja jaksatte kommentoida ja haastaa ja kritisoida. Mutta ehkä tää on siinä mielessä uudenlaista politiikkaa, että tää niinku osallistaa myös teitä. Ja sitä mä oon halunnut tehdä, että keskustelua käytäs ihmisten kanssa. En mä halua olla mikään semmonen norsulutornista ihmisille mukatotuuksia huuteleva tyyppi, vaan kyllä mun mielestä argumentit täytyy punnita sille avoimesti ja rehellisesti. En mä nyt viiti itteni tässä ihan mahdottomasti ruveta sen enempää kehumaan, mutta tietenkin on pakko mainita tässä, kun katoin vielä, että no täältä Underhoodin sivuilta, että no mitäs muuta siellä oikein näkyy, niin no siellä mä oon niinkö kolmantena nyt tämmöisellä isommalla ranking-listalla ja siinä ihan naapurissa on esimerkiksi jenkkiläinen T-Mobile verkkoyhtiön tai puhelinverkkoyhtiön toimitusjohtaja John Legere. No Kärnän Mikko on siinä heti peesissä. Brasilian presidentti ehokas Bolsonaro on tuossa meitsin peesissä, että aika uskomatonta. Mutta niin kuin mä sanoin, niin mä en aio lopettaa tätä. Kävi vaaleissa nyt sitten miten tahansa, niin mä kyllä painan eteenpäin ja mä edelleenkin jatkan politiikkaa ja mä arvostan, jos te pysytte siinä sillä polulla mun kaverina ja mukana edelleen haastamassa ja kritisoimassa rehellisesti ja avoimesti. Sen verran mä haluaisin tähän loppuun vielä sanoa, että aika paljon on kuullut semmoisia kommentteja, että eihän Tereä kannata äänestää, ei se kuitenkaan pääse läpi, sen äänet menee jollekin toiselle. Niin mä toivoisin, että tää olisi nyt semmonen virstanpylväs, jonka ohi mennessä me sitten niin kuin lopetettaisiin tämmöiset höpölöpöpuheet ja keskityttäisiin asiaan. Mun säänsit mennä vaaleissa on aivan uskomattoman hyvät tällä hetkellä ja nämä luvut todistaa sen. Ja jos nää haluat liittyä tähän meidän pieneen keskustelukerhoon pohtimaan, miten maailmasta tehtäisiin parempi, niin muista laittaa mun sosiaaliset mediat seurantaa ja osallistu ihan rohkeasti keskusteluun, aina kun joku asia sussa tai joku kommentti tai joku keskusteluaihe sussa resonoi, niin selvitetään, että miten me tehtäisiin tästä maailmasta pikkusen parempi palanen kerrallaan. Mutta sen pitemmittä lätinä, että kiitti teille kaikille tuesta. Vaalit on muutaman viikon päästä. Nähdään vaaliuurnilla. Se on moro. You the people have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure.